Ohjelmasta voi tehdä interaktiivisen tai sellaisen, joka seuraa tiettyä polkua ja johon ei voi reagoida millään tavalla. Jotta pääsemme alkuun, meidän pitää ensin löytää tapahtumat kohdan alta, kun klikataan. Kun klikataan vihreää lippua, se tarkoittaa, että ohjelma käynnistetään. Ja tämän alle voidaan lisätä esimerkiksi liike. Liiku 10 askelta. Käynnistetään ohjelma ja meidän hahmo liikkui 10 askelta. Voimme lisätä käänny 15 astetta. Liiku 10 askelta. Ja osoita vaikka suuntaan 90 astetta. Ja tällä tavalla voimme liittää näitä palasia ja voimme muutella näitä arvoja samalla. Ja jos halutaan peruuttaa, laitetaan miinusmerkki. Nyt voit itse kokeilla liittämällä näitä palikoita pitkään riviin ja kokeille eri vaihtoehtoja ja miten ne toimivat. Huomio myös, että jos haluat käyttää koordinaattijärjestelmää eli X ja Y, niin tämän kuvan keskellä meillä on 0,0. Eli jos haluamme, että palataan tämän näytön keskelle, niin laitetaan siihen sijainniksi 0,0. Eli tässä ajetaan ohjelma, mutta lopuksi päädytään siihen keskikohtaan.